Kiva, että just sä katsot tätä videoa. Mun nimi on Sanna. Ja mä oon Isla, ja meidän lisäksi tätä tekee Monika ja Hanna. Ja me kerrotaan meitä vähän enemmän tuossa alhaalla. No ei nyt kuitenkaan. Elikkä meistä voit lukea sitten meidän blogissa, että ketä me ollaan ja miten me ollaan päästy tähän juttuun. Mut ihan ekaksi me kerrotaan, että mistä me ollaan saatu tää idea. Okei, eli ensi vuoden teema Lohjan seurakunnassa on Kutsu 2015. Ja se on tavallaan tiivistetty 4 sanaan: rohkea, näkyvä, positiivinen ja henkilökohtainen. Ja mistä me saatiin siis tää idea? Me oltiin keskiviikkona Sinut on kutsuttu tämmöisessä aloitustapahtumassa, että saatiin vähän tietoa, että mikä tää on. Ja siellä meillä annettiin erilaisia, että pystytään osallistumaan eri vastuujuttuihin. Esimerkiksi messussa lauluvastuu tai sitten mitä onkaan, voitte vaan kuvitella. Niin me sitten meidän pienessä popossa suunniteltiin, että hei, miksi me lähdettäisiin kirjoittamaan blogia ja tekemään videoita, että mistä nuoret saisi sitten tietoa meistä niin kuin Lohjan seurakunnasta ja pääsisi sitten sitä kautta vaikuttamaan. Ja blogissa me tullaan kertoo Lohjan seurakunnan tapahtumista ja muutenkin ihan yleisesti, että mitä me täällä tehdään ja millaista meillä täällä on. Ja me toivottaisiin, että just sä siellä, joka katsot tätä videoa, niin innostuisit tästä, mitä me tehdään. Et jos sä et ole ennen käynyt nuorten illoissa, niin nyt sä voisit käydä, että saisit tästä meidän jutusta niin tietoa ja pystyisit sitä kautta niin osallistumaan ehkä paremmin näihin messuihin ja esimerkiksi Valtainen.pisteistä ja IP-tunnista. Me tullaan kertoa tästä niin meidän näkökulmasta ja toivotaan, että saatte jotain irti tästä ja näette, kuinka hauskaa meillä on täällä. Sinut on kutsuttu! Tähän Lohjan seurakunnan. Okei. Mä Lohjan seurakunnan. Nyt vaan! Nyt jatkaa! Oota. Pitäis mennä postaa kohta. Pistä pois. Pausi sitä kautta vaikuttamaan. Ja Ja jatkoit tästä. mitä mä jatkoin? Okei. Ja me toivottais, että pidetään pieni tauko. Ja me toivotaan, että päättäisiin osallistumaan ehkä paremmin näihin messuihin ja esimerkiksi Valtainen.pisteistä ja IP-tunnista. Hashtag Sinut on kutsuttu. Sinut on kutsuttu. Tervetuloa seurakuntaan. Meillä on täällä aina kivaa. Täällä on meidän ihana Sanna ja Isla ja Muistaen. Sinut on kutsuttu. Anna suut. Oho. Ottakaa se loppuun uudelleen. Joo, no niin. Sinut on kutsuttu. Noniin, vihdoin.